varmasti. Janne Ahonen on siellä ja nyt Ahonen, joka oli saavuttanut ensimmäisen kerroksen osalta parhaan sijoituksensa tällä kaudella, tähyää nyt 10 joukkoon. Ahosen toisen kerroksen hyppy tulee tässä. Hyvä, loistava Janne. Hyppy! Aivan loistava hyppy Janne Ahoselta. Se on juuri sitä, mitä tässä kohtaa suomalainen mäkihyppy tarvitsi. 140,5 metriä ja mäkiviikko kolkuttelee pian ovella ja Janne Ahonen vertyy. Erinomaista Janne, aivan huikeeta. Kyllä vahvalla tiellä on kaveri ja siellä Pointerkin lyö jo pikkusen läpi ja Niemelä. Joo, kyllä se näin on, että sieltä se Janne vaan kaivaa ja nyt rupeaa olemaan semmoista hyppäämistä. Nyt on se pieni rytmivirhe, mikä Janne hypyssä on ollut, että vähän kiirettä on tullut koko ajan ja selkä pyöreänä lähtenyt pyörittämään liikaa eteenpäin. Nyt hidastuskuvista nähtiin, että tosi hyvin pääsee jo paikaltaan tekemään tuota. Selkä ei pyöristy yhtään, pääsee heti työntämään jalalta. Ajoitus on parempi, saa sinne tutut tehot taakse, niin tulos on heti tämä 140,5 metriä. Katsokaa mitkä tyylipisteet ja Janne Ahonen kärkeen. Mahtavaa. Tänään Janne ottaa mun mielestä tuolla hypyllä sijoituksen kymppisakissa, nimittäin kovia jätkiä on vielä.